Jokamiesluokan startup-kisa. Hyvää huomenta, 22 minuuttia vaille 10 on kello. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Yrittäjyys, se on hieno laji. Taas jutellaan näistä asioista ja meillä on Worksista täällä Mikko Airas. Hyvää huomenta. Hyvää huomenta. Sä oot myöskin tuomaristona tässä Jokamiesluokan startup-yrittäjäkilpailussa, jossa nyt sitä aletaan olla kohta loppusuoralla. Kyllä, enkä ainoastaan tuomaristossa, vaan myös koko hankkeen suunnittelija. No niin. Siellä on nyt ollut tällaisia viikkotehtäviä, jotka on vaihdellut hyvinkin paljon viikko toisensa jälkeen. Ja nyt esimerkiksi tällä viikolla piti tehdä tämmöinen radiokäsikirjoitus ja mainos tästä omasta yrityksestä ja tuotteesta radiota varten. Onko tämä haastavaa? No kyllähän se näytti olevan jonkun verran haastavaa, mutta kyllä täytyy sanoa, että hienosti nämä kilpailijat, nämä yrittäjäkandidaatit ovat niin kuin omille epämukavuusalueilleen lähteneet. Että tuli erinäköistä räppikäsikirjoitusta, johon oli räppäjätkin valmiiksi valittuna. Ja no osalla se meni ehkä vähän enemmän tuommoiselle kuunnelman puolelle. Että, nyt, että sanotaanko, jos 15 minuutin käsikirjoitusta suunnittelee radioon, niin se voi olla vähän haasteellinen. Se voi näin radiotyöntekijänä niin kuulostaa vähän liian monimutkaiselta ja pitkältä. Kyllä vähän sen takia tämä voittaja oikeastaan valikoitukin, koska tietysti haasteena tällaisessa radiokäsikirjoituksessa, miksi me tämmöinen tehtävä valittiin, oli tietysti se, että me haluttiin, että he pyrkii kiteyttämään sitä oman niin kuin yritysideansa etua sinne kuluttajalle päin niin kuin mahdollisimman hyvin. Ja me ymmärretään tietysti, että he ei ole niin kuin välttämättä alan ammattilaisia, mutta voittaja on onnistunut minun mielestäni erinomaisesti tässä ja lisäksi myös tämä oma panostus tämän jinglen muodossa niin sai vaan kääntymään sitten sinne. No kuunnellaan hei tässä kohtaa jingle tästä mainoksesta, näin se menee. Neppis, neppis, neppis racing, neppis, neppis, neppis racing. Suomalainen neppispeli, lataa itsellesi, se on ilmainen. Neppis racing, suomalainen neppispeli Google Playsta ilmaiseksi. No ainakin toi menee siihen kategoriaan, että saattaa ärsyttävyyden takia jäädä pyörimään päähän. Toistoa löytyy, kyllä. Asmo Saloranta, hyvää huomenta. Hyvää neppistä. Hyvää huomenta Neppismies Ouluun. on siellä. Kerro nyt vähän, miten tämä mainos syntyi. Oletko sä itse tuossa äänessä? En ole itse äänessä. No meidän äänigurumme Aleksi Lappalainen käsiala tämä toimii peli äänimiehenä. Mm-hmm. Oliko heti alusta asti selvää, että lähdetään nimenomaan tämmöisellä toistolla ja vähän niin kuin jo mainitulla ärsyttävyydellä? Kyllä, siis nämä oli tarkat ohjeet, että se radiojinglen pitää olla semmoinen ärsyttävä korvamato. Ja sun onneksi tuomaristo myös arvosti tätä puolta, Joo, koska hyvä. voitit tämän viikkotehtävän, onneksi olkoon siitä. Kiitos. Mutta toi on totta, hirveän usein mainoksista yritetään tehdä jotenkin hienoja ja cooleja, vaikka oikeasti niin kuin oleellista on, että ne jää päähän pyörimään. Sen takia monet mainokset on myös ärsyttäviä. Voiko se kuulla vielä kerran? Ootteko ihan varmoja? Koko se pyörii koko loppupäivän päässä. No niin, täältä lähtee. Neppis, neppis, neppis racing, neppis, neppis, neppis racing. Suomalainen neppispeli, lataa itsellesi, se on ilmainen. Neppis racing, suomalainen neppispeli Google Playsta ilmaiseksi. Sitten se ääni vielä muuttuu, se on ilmainen. Mikko Airas, tässä on nyt viikkotolkulla meidänkin lähetyksessä seurattu, miten tämä jännittävä, hyvin mielenkiintoinen kilpailu etenee. Alkaa olla pikkuhiljaa sellainen niin loppuyhteenvedon paikka. Minkälainen taso on ollut tänä vuonna tässä jutussa? Mun mielestä on ollut kyllä erinomaisen hyvä taso ja on ollut hieno nähdä tavallaan, miten nämä yrittäjät on myös kasvanut niin kuin tämän hankkeen aikana ja ollut valmiit heittäytymään jokaiseen. Tässä on ollut menty aika henkilökohtaisella tasolla, on ollut yllätyspuhelua ja muuta. Mutta kyllä täytyy sanoa, että kyllä sieltä niin kuin kuitenkin se kärki alkanut jollain tavalla erottua. Et nyt seuraavaksi tuomarista sitten vetäytyy tummaan kammionsa miettimään, että meillä on tämä pistelaskusysteemi, mutta sitten meillä on ylituomarilla veto-oikeus sitten myöskin olemassa sitten sen suhteen, että kuka tässä loppujen lopuksi voittajaksi valitaan. Okei. Ja oliko se nyt näin, että jos Mikko tämä Asmon juttu esimerkiksi voittaa, niin tätä Neppis Racingia sitten luukutellaan täällä Novan taajuudella? Kyllä, tämmöistähän tässä on luvattu, mutta voittoa ei ole kyllä vielä päätetty, että turha nyt Asmo vielä hirveästi ruveta siellä hurraamaan, mutta onneksi olkoon tosi paljon tästä. Anteeksi, pää pyörintä. Okei, no mikä nyt aikataulu? Miten tässä sitten, milloin tiedetään kisan voittaja? No viikon päästä tässä samaan aikaan, tässä samassa studiossa se tullaan julistamaan ja
mahdollisesti sitä ennen jo kilpailijat saavat tietysti tietää, että kuinka tässä oikein kävi. Kiitoksia Asmo Salaranta sinne Ouluun ja kiitos Mikko Airas. Kiva olla tässä Kiitos. mukana. Kiitos molemmille. Kiitos. Auta suosikkiyrittäjän alkua pärjäämään kisassa osoitteessa jokamiesluokan startup.fi. Yhteistyössä Radio Nova, yrittäjät ja Fennia.